Tuntuuko siltä, että opiskelet kiinnostavia asioita, mutta et silti saa asioita aikaiseksi? Tai tuntuuko usein, että tehtävien aloittaminen ja aikaansaaminen on vaikeaa? Kertyykö deadlinein lähelle ahdistava suma tekemättömiä tehtäviä? Aikaansaamisen haasteet ovat tyypillisempiä tehtävissä, joiden aikatauluista ja etenemisestä vastaat itse. Monesti on helpompi olla aikaansaava, kun opiskelee ryhmässä jaettujen vastuiden mukaisesti. Itselle tehdyistä aikatauluista on helpompi lipsua. Aikatauluttaminen ja aikaansaaminen ovat taitoja, joita voit harjoitella. Tällä videolla esitämme ehdotuksia, miten voit rakentaa rutiinin aikaansaavaan opiskelupäivään ja toimintamalleja päiviin, jolloin opiskelupäivä ei onnistukaan suunnitellulla tavalla. Lopuksi puhumme opiskelusta irrottautumisesta ja palauttavasta vapaa-ajasta, joka on hyvän opiskelupäivän tärkeä osa. Aikaansaavan opiskelupäivän perusedellytys on tietoinen siirtymä vapaa-ajasta opiskeluun. Mitä konkreettisempi siirtymä on, sitä paremmin saat itsesi ymmärtämään, että nyt on opiskelutyön vuoro. Laukkua pakatessa ja kampukselle kävellessä väistämättäkin alat miettiä päivän tehtäviä, ennakoida päivän tapahtumien kulkua sekä niihin liittyviä tunnetiloja. Kotona opiskellessa tietoinen siirtyminen vapaa-ajalta opiskeluun on vähintään yhtä tärkeää, koska ympäristö pysyy samana, mutta voi harhauttaa sinut pois opiskelutyöstä. Pukeudu opiskeluvaatteisiin, vaikka opiskelisitkin kotona. Valmistaudu ikään kuin olisit lähdössä jonnekin. Ota tarvittavat työvälineet näkyvästi esille, availe kalenteri ja Moodle. Anna opiskeluasioiden ja niihin liittyvien tunteiden tulla mieleen ja tarkkaile, mitä mielessäsi liikkuu niihin liittyen. Joskus voi olla hyödyllistä luoda ensin uusi tiedosto ja selata läpi luettava teksti ja sitten käydä täyttämässä kahvimuki ennen aloittamista. Joskus on mietittävä, millä keinoilla saat muokattua virettäsi tehtävän mukaiseksi. Liian unelias tarvitsee kehon herättelyä, levoton taas pientä rauhoittumista. Älä kuitenkaan käytä tähän liikaa työskentelylle varattua aikaa. Esimerkiksi extempore-lenkille lähtö tässä kohtaa olisi tuhoisaa tuottavuuden kannalta. Sen sijaan vaikkapa 5 minuutin jumppailu tai nopea roskakatoksella käynti saattaa ajaa asiansa hyvin. Päivän kulku on hyvä olla aikataulutettu opiskeluhetkiksi ja tehtävät pilkottu konkreettisiksi tavoitteiksi. On helppo siirtää ajatukset ja toiminta opiskeluun, kun tiedät tarkasti alkavan hetken tavoitteen. Esimerkiksi tavoite lue kirjan luku 3 ja tee muistiinpanot on huomattavasti konkreettisempi kuin opiskele ruotsin kurssin asioita. Suunnittele itsellesi säännöllinen rytmi päivätasolla, opiskelutyösi määrä huomioiden. Tee päivän oppimistavoitteistasi realistisia. Opiskelu vie eri ajan eri ihmisillä. Arvioi päivän opiskelutyön jälkeen, vaatiiko suunnitelmasi tarkennuksia tulevina päivinä. Muista huomioida myös tauottaminen, vähintään lyhyillä mikrotauoilla. Saatat 1 tai 2 päivänä jaksaa painaa yhtäjaksoisesti tuntikausia koneen ääressä istuen ja välillä seisten, mutta onko toimintamallisi kestävä? Yliopisto-opiskelu on henkisesti vaativaa, ja asioiden omaksuminen vaatii taukoja. Kun huomaat, että jumitut tehtävään pääsemättä eteenpäin, tai huomaat keskittymisesi karkailevan koko ajan, kannattaa pitää tauko ja antaa aivoille hetkisen aikaa rauhassa sulatella asioita. Suunnitelman tekeminen ja tietoinen siirtymä raivaavat varman polun tehokkaan opiskelun imuun sikäli, että samalla opiskelutyöhön sitoudutaan ja harhautuminen vapaa-aikaan kuuluviin asioihin, someen, viihteeseen tai kotihommiin pienenee. Erityisesti kotona ja yksin työskennellessä täytyy olla kuitenkin päivän mittaan jatkuvasti valppana sen suhteen, ettei lipsahtaisi näihin. Vaikka sinulla olisi realistiset opiskelusuunnitelmat päivälle, ei kaikki aina suju niin kuin olet suunnitellut. Silloin on tärkeintä keskittyä siihen, miten jatkat opiskelua seuraavaksi. Tärkeintä on pitää kiinni toimivaksi havaituista tavoista ja jatkaa opiskelua seuraavana päivänä hyvillä mielin. Se, että joku päivä ei mene suunnitelmien mukaan, ei ole epäonnistumista, vaan elämää. Suunnitelman onnistumista tärkeämpää on opiskelun eteneminen, ja pienestäkin edistymisestä saa olla tyytyväinen. Olet ehkä huomannut, että itsesyytökset eivät tilanteessa auta, vaan ne vain usein vaikeuttavat opiskelua. Opiskelusuunnitelmassa on siis hyvä olla myös jouston varaa. Se mahdollistaa suunnitelman muokkaamisen, vaikka jotain yllättävää sattuisikin.
Jos suunnitelma on jo alun perin liian tiukka ja ylioptimistinen, muokkaaminen on vaikea ja alat helposti karsimaan asioita väärästä päästä, vapaa-ajasta tai unesta. Ihanteellisintahan olisi, että tekisit tasaisesti mukavatempoisia opiskelupäiviä ilman kirimistarpeita ja palautumisesta tinkimisiä. Ylioptimististen suunnitelmien lisäksi voi karikkona olla myös ennenaikainen tyytyväisyyden tunne opiskelupäivään, vaikka suhteessa tavoitteisiin olisitkin tehnyt vasta vähän töitä. Usein voi tuntua, että opiskelupäivä on pulkassa, kun on mennyt kampukselle, osallistunut luennolle ja viettänyt siellä aikaa kavereiden kanssa. Monta tuntia päivästä on jo kulunut opiskelupaikalla, joten on varmasti jo tehty tarpeeksi. Yleensä tämänkin harhan pystyy ohittamaan hyvällä opiskelusuunnitelmalla, josta vilkaisemalla näkee, kuinka paljon pitää vielä tehdä pysyäkseen toivomassaan tahdissa. Voi myös olla, että et ole tottunut tekemään opiskelun eteen paljon työtä ja toimit vanhan totutun kaavan mukaisesti. Ajattelet, että kyllä sitä oppia ehtii, vaikka ei niin paljon panostaisikaan. Tällaiset tavat eivät yleensä toimi yliopistossa opiskeluun. Opiskelu vaatii kaikilta, etenkin itsenäisen työn osalta, sitkeyttä, suunnitelmallisuutta ja aikaa. On tärkeää löytää juuri itselle sopivat tavat opiskella yliopistossa. Moni on haluton rajaamaan vapaa-ajan asioita pois opiskeluhetkistään, koska pitää niitä tärkeinä. Kuitenkin yliopisto-opiskelu on aivoille haastavaa ja paneutumista vaativaa työtä. Oppimista ei tapahdu tenttikirja toisessa kädessä ja kännykkä toisessa, vaan työskentelystä tulee pinnallista, pompahtelevaa ja työlästä. Miten reagoit esimerkiksi, jos kaverisi viestittelee kesken opiskeluhetken? Vastaatko heti vai vasta seuraavan tauon aikana? Häiriön jälkeen kestää aina oman aikansa ennen kuin keskittyminen palautuu ennalleen. Olisi siis hyödyllisempää pitää puhelin äänettömällä silloin, kun on tärkeää keskittyä hyvin. Tästähän voi myös informoida kavereita etukäteen. Alussa mainitsimme, että tietoinen siirtymä vapaa-ajalta opiskeluun on tärkeää aikaansaavan opiskelupäivän kannalta. Aivan yhtä tärkeää on myös selkeä opiskelun lopettaminen ja vapaa-ajalle siirtyminen. Tutkimuksissa on todettu, että onnistunut työskentelystä irrottautuminen ja palauttavan vapaa-ajan viettäminen ennustaa parhaiten seuraavan päivän työskentelyn imuun pääsemistä. Olet ehkä huomannut, kuinka vaivalloista opiskelupäivän aloittaminen on niinä aamuina, kun edellisenä iltana on pinnistellyt opintojensa parissa yömyöhälle. Liukuhihnatyössä enemmän tehtyjä tunteja tarkoittaa enemmän tuotteita. Sen sijaan aivotyössä opiskelussa tehokkaiden työtuntien määrä on rajallinen, eikä työtä ole järkevä jatkaa yli omien voimien. Monelle 4 tai 5 tunnin keskittynyt opiskelu on maksimimäärä ajattelua, minkä jälkeen voi tehdä korkeintaan jotain mekaanista. Koska yksilökohtainen vaihtelu on valtavan suurta, kannattaa etsiä itselleen sopivaa työmäärää, esimerkiksi seuraamalla sitä, missä kohtaa oma työteho alkaa selvästi laskemaan, sekä kuinka helppoa opiskelun aloittaminen seuraavana aamuna on. Olemme tässä videossa olettaneet, että opiskelu on päiväsi pääasiallinen tekeminen ja että tartut siihen ensimmäisenä aamulla. Erilaiset elämäntilanteet voivat kuitenkin vaikuttaa siihen, miten suunnittelet arkeasi. Paras vinkkimme suunnitteluun on ensin työ ja sitten huvi. Tutkimustenkin mukaan se on kiistatta hyödyllisin järjestys. Jos tunnistit jonkun asian arjessasi, mitä haluaisit alkaa kehittämään, kirjoita itsellesi ylös 1 juttu, jota lähdet kokeilemaan jo tänään.